Hei, minä olen Dome Karukoski ja minä onnittelen Suomea 100 vuoden aikuisesta iästä. Minulle Suomi tarkoittaa luontoa ja se tarkoittaa läheisyyttä. Muistan, kun suomalainen äitini Karla Nevakko toiminut Suomeen 4,5 vuoteen, olin syntynyt Kyproksella, niin ensimmäisiä asioita lapsena kokee lunta, lehtiä, jotka tippuu syksyllä niin, että voi hyppää lehtikasaa ja leikkiä sillä, ja sen vapauden tunteen. Ja Suomi on vapautta. Suomi on läheisyyttä, se on lämpöä ja meillä on nimenomaan mahdollisuus toteuttaa itseämme suomalaisina. Onnittelen Suomea. Onnittelen sinäkin.